Juhani Jasu, viime liigapeleissä on tullut aika karvaita lopputuloksia, niin tänään varmasti tämä voitto ja 3 pistettä maistuu. No joo, tärkeä voitto ja tiukka peli, niin kuin nämä on kaikki tässä sarjassa, että ei siitä pääse mihinkään. Joka ilta pitää olla hallin niskassa ja onnistua. Mutta jotenkin tuntuu, että ei se tänäänkään oikein lähtenyt rullaamaan, niin mitkä näet syyksi siihen? Niin, en mä tiedä, mitä sit odotukset tavallaan on niinku siihen rullaamiseen, että se on vaan fakta, että niinku vähän tossa jo sivusin, niin tässä liigassa kaikki matsit on enemmän ja vähemmän tommosia, että mitään 60 minuutin ylikävelyitä suuntaan tai toiseen aika harvoin nähdään, että kyllä ne on ihan yksittäisiä otteluja sitten, tommosta taistelua se on ja totta kai maalipaikoissa terävyys olisi kovempaa luokkaa, niin silloin numerotkin olisi erilaisia, mutta ei se 3 pinnaa ja se kelpaa kyllä. Niin se varmasti on se tärkeä juttu, mikä maistuu, mutta kuitenkin varmasti tiedättekin, että siellä varmaan vielä käyttämätöntä potentiaaliakin on aika paljon jäljellä. No on joo, että kyllä niinku, tulivoima on vielä varastossa, mutta ei pidä huolestua, että tässä on pitkä matka edessä vielä ja luotto on kova ja kyllä se siitä. Niin ja Tapparakin on aika tunnettu siitä, että eikö se hyväksi joukkueeksi kasvaminen tarvi myös vähän niitä pieniä kuoppia, mitkä sitten yhdessä käännetään voitoksi. No joo, kyllä mä uskon, että kaikki joukkueet tarvii, että se missä vaiheessa ne sitten tulee ja miten niistä päästään yli ja niin kuin vahvistutaan siitä, että, niin se on sitten toinen juttu, mutta ehkä ne on nyt sitten ja ainakin mulla on kova luotto siihen, että me vahvistutaan tästä ja saadaan peli rullaamaan. Sulle 1+1 tänään ja liiga avausmaali sinne hieno YV-kuvion päälle, niin taisi maistua? No joo, kyllä maistuu, että nyt kun tuota YVtä saa pelata, niin siinä pitää tulostakin tulla, että sinänsä oli kyllä kiva onnistua. Loppuun sitten vielä, niin huomenna vapaapäivä, mutta näin kovassa peliruuhkassa taitaa ne vapaapäivätkin olla aika tärkeitä, että saa vähän ajatuksia pois lajista ja energiaa ensi viikkoon. Joo, kyllä tässä pitää hyvin palautua, että nytkin tuplapeli alla, niin kyllä tässä varmasti joka jätkällä vähän jalat painaa, mutta uskon, että meillä on sen verran kovia urheilijoita tossa, että me kyllä käytetään hyväksi toi vapaapäivä.